vittu. Kyllä elämä on perseestä. Voisko vettä itse vaikka joo osata? En tiedä, mitä siitäkin on hyötyä. Joo vetämisestä. Sitten olisi vaan niinku tyhjää. Kaverit on perseestä. Vittu ne nussii mun tyttöystävää ja naureskelee tänä sulle. Vittu. Vittu. Tyttö nussii saattaa sulle. Niin ja sitten kaveri. Tyttö kaveri. En tiedä kumpi on pahempi. Myysinen vai syykkinen kipu? Ihmiset on vittu eläimiä. Ne nussii niinku pienet sijat. Vailla mitään tunteita. Ei muuta kuin vittu viinakauppaa vaan ja painkilleriä naama. Ei viitottaja lähtiä kaviolle kuitenkin. Vai lähdekö lääkäri? Ei. Mitä sitäkin on hyötyä? Joo vetämisestä. Sitten olisi vaan niinku tyhjää. No tyhjähän tää on!